Noi, Marko Repairs on eksynyt tänne suomalaiseen kansallismaisemaan, eli suomalainen kansallispuisto. Eli englanniksi lausutaan vissiin National Park, niin kuin se menee. Täällä on tämmöistä luonnontilasta metsälampea löytys jonkin verran. Puhdasta vettä, toista kyllä voisi vaikka hörpätä pahimpaa janoonsa. En usko, että se nyt niin likasta voisi olla, että kyllä siinä janonsa sammuttaisi. Makeaa vettähän se on. Elikkä mä olen täällä tosiaan, täällä nyt saamme Repairsinkin sitten kiroilla ihan mitä lystää. Nimittäin tämä on tämä paikka nimittäin nimeltään Helvetin kolu. Eli mä olen tässä nyt täällä Helvetin kolun alaosassa, eli tästä varmaan joskus miljoona vuosi sitten niin on ollut avoinakin tämä mahdollisesti, jos jatkunut vielä pidemmälle, mutta tähän on tullut tämä vesi, mikä on sitten peittänyt ja sedimentit on täyttäneet suurimmat aukot tästä eteenpäin, mutta yhä tästä kuitenkin pääsee vielä tähän suuntaan. Nyt ei ole, no en tiedä, ihan hyvä kuvaus tämä kyllä voisi ollakin, kun ei ole auringonpaistetta, joka voisi häiritä kuvausta. Vähän säädettiin kirkkaammalle vaan, niin erottuu nämä kivenjärkelle. Täällä on tämmöistä rapautunutta kiveä ja tässä on näitä isoja kiven murikoitakin, jotka on tuolta irronnut. Tässä saa pelätä nimittäin, että jos tuolta joku noista kivistä lähtee liikenteeseen, niin se pomppii aika vinhasti siellä ja tässä on aika vähän mahdollisuutta väistellä niitä kiviä. Se voi nimittäin vähän tehdä kipeätä. Mutta otetaan se riski tässä näin nyt ja kiivetään tää Helvetin kolu tästä ylös. Kyllä tää on ihan mahdollista nousta tästä. Me jopa joudun suorittamaan tän aika teknisesti, kun mulla on vain yksi käsi käytettävissä, niin ottaa tukipistettä. Kestääköhän toi kivi tosta ottaa? Tähän käyn ensin polvelläni. Täytyy vaan toivoa, että en horjahda taaksepäin tässä missään vaiheessa. Onneksi on semmoset kengät, ettei ole otettu niitä diskokenkiä, nahkapohjakenkiä, jotka vois vähän lipsahdella. Toistaiseksi on mennyt ihan hyvin tuolla. Näkyy tommosia isompia irtonaisia kiven murikoita. Ne vaan siellä odottaa yhtä YouTube-kuvaajaa päästäkseen tippumaan hänen päähänsä. Mutta ehkä se tässä yksikössä niin voisi tehdä vaan hyvää. Pieni tälli. Eikös niitä pahimpiakin aivan nyrjähdyksiä korjata sillä tavalla, että voi antaa semmoisen uuden tällin. Tossa olisi yksi tommonen oikein mielenkiintoinen murikka valmiina odottamassa tippumaan päähän. Mut nyt näyttää vähän helpommalta tämä osuus tässä. Täältä pääsee sopivasti, kun puikkelehtii täältä kivien välistä. Mä olen jo kutakuinkin puolessa välissä tätä matkaa. Toivottavasti kukaan turisti ei tiputtele mun päälle niitä kiviä tuolta ylhäältä. Nyt mä oon tässä Helvetin kolun kutakuinkin puolessa välistä. Kyllä ihan hienonnäköistä maisemaa täältä avautuu. Itse asiassa tää on parempi keli kuvailla tämmöistä maisemaa, kun ei toi aurinko räimi linssiin, kun kuvaa tonne ylöspäin. Tämmöistä maisemaa. Tää on aika jyrkkä ja nyt kun kamera on suorassa, niin näkee, että tää kolu on niin kuin kallistuneena tonne minusta päin tonne vasemmalle. Se ei ole ihan suoraan 90 asteen kulmassa. Kovasti on tuommoista sammaloitunutta kiveä, että on siitä erinäisiä muosia vierähtänyt, kun tämä on auennut tämä Helvetin kolu tähän avoimeksi suoraan helvettiin, ikään kuin vertauskuvallisesti. Tästä onkin helppo kiivetä. Tuolta alhaalta se näytti vähän vaikeammalta. Tässä on taas semmoinen kohta, jossa tarvitaan vähän sitä polvitekniikkaa, vai taipuuko noin
meikäläisen raajat vielä tästä. Kyllähän ne taipuu. Pikkusen on jalat jo vähän hapoilla, kun tässä on kavuttu. Mä nimittäin kerran jo laskeuduin tämän alaskin päin, mutta ajattelin sitten, että se voisi olla paremmat kuvakulmat, kun noustaan helvetin kolua pitkin ylöspäin. Tästä kanssa ei saa lipsahtaa. Nonni. Kuvataan taas maisemia. Maisemia tonne lammelle päin. Ai ai, tossakin hienon näköinen kivi, mikä vaan odottaa tippumistaan, kun sinä sopivasti sitä vettä pääsee väliin ja se jäätyy, niin 9%, kun se jää sitten laajenee, niin kyllä se rapauttaa tätä kiveä. Täältä kun ottaa sopivasti tukea, niin se voi sitten siinä jo tipahtaa. Onneksi mulla kävi nyt sen verran hyvä tuuri, että en ollut se onneton YouTube-kuvaaja, jonka päälle se kivi sitten mäiskähtää ilkeästi lässähtäen. Täällä on hienosti tämmöiset kunnon portaat turisteille tehty. Mä olen selvittänyt siis tämän helvetin kolun nytten lävitse. Otetaan tosta vähän tukea ja mennään tänne ylös. Tossa nyt näkyy kokonaisuudessaan tää kanjoni. Mennään tuonne laiturille vielä ja sieltä kuvaan sitten tätä. Täällä on hyvin kyllä, tää on aika suosittu paikka, kun täällä on näin hyvin kaikki laitettu, kaikki kulkuväylät. Noniin, täällä on näköala paikkakin vielä. Mutta tosta näkyy tuolta siintää se lampi. Mä voisin tän vielä kuvata tän näköala paikan tästä. Mennään, kun tässä on kerta aikaakin siitä 10 minuutista käytettävissä vielä se parisen minuuttia. Saadaan hienoja suomalaisia maisemia. Mä käyn tuossa reunalla vielä, toista kukaan poikanen ei tuu siihen, kun tässä on vaarallista olla. Kenenkään muun ei tarvitse tulla tähän reunalle roikkumaan, kun minä kuvaan nämä helvetin kolun maisemat teillä. Itsekään uskalla tuosta justiin tämän lähemmäksi mennä. Käsivaralta tästä kuvailen näitä maisemia. Se olisi aika sälli, kuka tästä uskaltaisi hypätä yli. Jäisi kyllä multa jäisi tekemättä. Se on näitä cliffhanger-tyyppejä sitten, ketkä hyppii näistä yli. Tuolta ehkä olisi turvallisempi tuolta toiselta puolelta tulla, mutta multa jää kyllä tekemättä se loikka. Kuvataan vielä täältä näitä maisemia, kun täältä saadaan tuo metsälampi hyvin tähän kuvaan. Täällä on kyllä hyvin järjestetty, näin ei täällä tarvi pelätä, että joutuu möyrimään noissa kivissä, että tänne pääsee ylös ihan ilman menemättä tuonne koluunkaan. Tuolla siellä näkyy just hyvä ilma itse asiassa. Mä turhaan sanoin sitä, että on huonot ilmat kuvailla, mutta kyllä tää ihan hyvin nappaa tämäkin. Onks tää vähän niinku Töölössä? Siellä oli se yksi semmonen uimapaikka entisaikoihin. Olikohan se käytössä joskus 20-luvulla, niin täällä on samanlaisia kallioita. Täällä ei kyllä kukaan koskaan uimapaikkaa varmaan pitänyt. Mikähän Taivaanlahden uimalla vai mikä se oli siellä Töölön rannalla siinä Hyksin vieressä, Helsingin yliopistollisen keskussairaalan vieressä, niin täällä on samanlaisia kalliota, mutta täällä on kyllä puhtaammat vedet kuin siellä Töölönlahdesta. Sieltä kun Töölönlahden turskaa käy pyytämässä, niin siinä on kyllä kaikki mahdolliset mausteetkin sitten mukana. Täällä on niin puhtaat vedet, että täältä voisi vaikka kipollisen käydä maistamassa ja juomassa ja ihan se olisi turvallista vielä. Ei siinä olisi mitään vaaraa, mutta näin Marko Repaars teille näytti sitten tämän suomalaisen kansallismaiseman helvetin kolun. Kuvataan nyt vielä tuolta näitä vaaroja. Tää on iso tämmönen rauhoitettu luonnonsuojelualue. Täällä on oivalliset taukopaikat, missä paistaa makkaraa ja niin poispäin. Täällä on muuten nuoriso ikuistanut tänne omat puumerkkinsäkin.